Turun silmäekspertit Brahen kadulla panostaa laadukkaaseen ja yksilölliseen hoitoon silmiäsi hyvinvointiin. Meiltä saat korkealaatuiset aurinko-, piilo- ja silmälasit sekä Varjolux teräväpiirtolinssit. Turun silmäekspertit tuo kokonaisvaltaisen hoidon silmienne hyväksi taittovirheiden laserleikkauksista harmaakaihin leikkauksiin. Noudatamme kaikessa toiminnassamme ISO 9001 laatustandardia, joka on myös virallisesti sertifioitu. Johtava silmälääkäri, dosentti, silmäkirurgi Minna Sandberg-Lall on tehnyt 2/3 Turussa tehdyistä silmälaserleikkauksista vuodesta 1997 lähtien. Hoidamme potilaamme vuosien monipuolisella kokemuksella ja vankalla ammattitaidolla. Välineistömme edustaa alan uusinta tieteellisesti hyväksi osoitettua huipputekniikkaa ja hoitotiimimme alansa huippua. Useiden tuhansien erilaisten silmäleikkauksien kokemus varmistaa turvallisen leikkauksen ja parhaimman mahdollisen lopputuloksen. Kauttamme myös erilaiset silmien luomileikkaukset, botox-injektiot ihopoimujen eli ryppyjen hoitoon ja luonnollisesti myös tavallinen silmälääkärin ja optikon vastaanottotoiminta. Varaa aika ilmaiseen laserleikkauksen ennakkoarvioon ja infoon. turunsilmäekspertit.fi, Brahen kadulla, Turun Puutorin laidalla.